Siis mä oon myös sanonut, että yksi puku ei riitä mulle sitten mun omiin häihin. Että mä haluan yhden puvun, mikä tulee sinne kirkkoon, koska mä haluan ehdottomasti mennä naimisiin kirkossa. Ja sitten yhden puvun sitten sinne niin kuin itse juhlaan. Ehkä vielä jatkoille eri Joo, en mä kyllä, en mä. Vaikka siis itsenäinen haluan ollakin, niin ei toi mene mun myös ihan liiallisuuksiin. No siis kyllä mä uskon, että ei. Että kyllä nyt sit, jos ei niinku sen vertaa saa se mies, niin sitten ei ehkä tartte. Mun häissä, no live-musiikkia ehdottomasti, niin kyllä mä odotan jotenkin myös sellaisia puheita. Mä toivoisin, että mun joku hyvä ystävä, tai ehkä jopa pari hyvää ystävää, ja sitten mun äiti tämän isäni. Ehkä mä odotan myös sitä. Mun mielestä ne on jotenkin aina silleen, että ehkä vähän kyynel silmässä katsoo, kun katsoo jonkun videoita. On hyvää ruokaa ja hyvää juomaa. Tässähän on aika monta niin kuin hyvää seuraa, hyvää juomaa ja ruokaa ja sitten vielä live-musiikki. No nyt täytyy sanoa, että ei ole vähän aikaa itse asiassa jossain kohtaa, niin mä olin selkeästi kohderyhmää siinä muutama vuosi sitten. Että nousi koko ajan vaan algoritmi, nosti mulle kaikki hääpaikkoja ja hääpukuja ja kaikkea. Mutta itse asiassa nyt ei ole pitkä aika, mutta se on silti jo aika laaja. Ja nyt mä oon alkanut keräilemään sinne polttarijuttuja, kun tulee vastaan. Koska mun ystävät on menossa naimisiin, koko ajan menee joku naimisiin, niin pitää keksiä jotain kivoja polttariideoita. Mutta siis hääkansio on laaja.